Joka sanoo, et sä tuloksii ilman duuni. Älä usko niin. Musta barbari. Musta barbari, ei oo neekeri. Negrut ei ikin kuole. Vastaiden revittyy Herra Jumala. sä halusit saada hyötyä ilman kipu. Nah, nigga. Sun pitää olla sali eka sali vika. Still alive, nigga. Yö musta ja niin on mäki. Joka yö kohtaan unessani Tupaci. Se sanoo kuuntele mua veli nyt. Valkoiset ei ota tosissaan jos sä et oo ready. Halusit saada hyötyä ilman kipu. No. Nah, Ei ollut koskaan mun mielestä hyvä biisi. sali eka sali vika. Ihan 7 päivää Still sitten. alive, nigga. Musta barbaari. Musta barbaari. Salileka. Musta barbari salileka salileka. Se on musta barbaari. Kaikki tykkää musta barbaari. Se on upea. No on se ihan hyvä, kun sillä ei ole sellainen tylsä niinku, samanlainen ääni tai niinku se, en mä tiedä, se osaa räppää kumminkin hyvin. Ei mitään hajuu. En mä tiedä, mä oon kuullut siitä vaan sen verran kun tää biisi tuli, et ei mä niinku sitä ennen oo ollenkaan kuullut tästä henkilöstä. Varmaan sen takia, kun se on musta ja se osaa räppää ja se asuu Suomessa. No, nykyään nämä ihmiset, niin kuin nuoret, niin nehän sopeutuu hyvin ulkomaalaisten kanssa, mutta sitten on nämä aika suut vanhat ihmiset, jotka niin kuin ei tykkää kauheasti. Et mä veikkaan, että nyt mennään siihen suuntaan, että ihmiset alkaa niin kuin hyväksyä ulkomaalaisia ja ennenkin mustia ihmisiä niin kuin Suomeen. No ei se ole silleen edes. Tai en mä siis paljon näe täällä rasismia niin kuin melkein. Mutta aika hyvä silleen. Ei oo. On. Mun mielestä niinku suomalaiset on, tai en mä halua yleistää, mutta jotkut on tosi semmosia, just ettei tosi suvaitsemattomia. On. Mun mielestä siis kun mulki on kavereita, jotka on, siis on Somaliasta, niin kyllä se valitettavasti on, että ehkä enää meidän ikäiset ei välttämättä niin paljon, mutta vanhempi ikäluokka kyllä. Muita ihmisiä kohtaan, jos on vähänkin erilainen ja just ihonvärin mukaan ja tämmöistä, että on tosi vaikea hyväksyä niinku monen niinku erilaisuus. Tyyli kun yhdenkin mun kaverin niskassa käy ihan töissä, sillä on hyvä palkka, niin sit joku ukko just tulee kuittaamaan, että eikö sulle niinku ole mitään verokorttia tai mitään, ja sit se vaan, että haluatko mä näytän. Ei kyllä enää niin paljon, on se aika paljon kadonnut. Kyllä mun mielestä Suomessa on niinku varsinkin ulkomaalaisia kohtaa paljon rasismia. Ja mua ainakin hävettää semmonen, että miksi pitää, ja rasisti, niinku, että miksi, koska se on ihan normaalia, ja Suomessa on muutenkin sen verran tilaa, niin kyllä tänne muitakin mahtuu ja silleen. Kun on sellaisia perussuomalaisia. No, se on vierasta. Se ei tiedä, se ehkä jotenkin pelkää sitä, että niinku joku sellainen, mikä ei ole täältä lintukodosta tai mikäli onkaan, niinku, että se on niin uutta ja vierasta, mutta ei siltikään pitäisi olla syy mihinkään, että haukkuu tai syrjii tai mitenkään muutenkaan. Siis ei voisi olla rasisti niinku semmoisia kohtia, jotka ei ole esimerkiksi tehnyt mitään, niinku, että semmoistakin väitään, että niinku, jotkut tulisi tänne elää suomalaisten verorahoilla. Niinku, ei siinäkaan kauheasti mitään perää, koska on niitä suomalaisia känniläisiä, jotka elää ihan yhtä lailla silleen. No, se on oikeastaan sillä aika hyvä. Tai silleen, en tiedä, se on varmaan aina, joka tuo tätä niinku, rasismia niinku, puheeksi. No on se aika hyvä siis niinku silleen, kun se tuo yleensä sellaista aika hyvää juttua. Niin sit niinku, kun on näitä nuorempia, niin nehän seuraa aika paljon musta barbaaria, niin sit saattaisi niinku tulla jotain. No ei mulla ole mitään negatiivista sanottavaa siitä ainakaan, että ei se ole antanut mitään sellaista huonoa julkisuutta. Että se on hyvä, kun se on puhunut just rasismista silleen, niinku, en tiedä, kertonut paljon juttuja. Tosi fiksu tyyppi varmaan, kun se alkaa puhua tommoista, ja rohkea pitää olla, että saa tommosen asian niinku puhutuksi, koska ei kaikki niinku silleen varmaan uskaltaisi tehdä. Ja se on hyvä, kun se on niinku itsekin silleen aika tummaihoinen, niin se pystyy keskustella siitä. Ja sitten kun se on niinku Suomessa niinku tummaihoinen, mutta se on julkisuudessa, se voi puhua niinku periaatteessa niinku muiden puolesta. On, koska se on itse kokenut niinku paljon rasismia, niin sit se on just oikea ihminen ottaa sitä esille. No musta se on ihan hieno homma, mutta en mä tiedä, onko tää video sit kans rasistin tai niinku rasismin vastainen, koska en mä
näe sitä ehkä, tai että se ei ainakaan tässä videossa hirveästi esille, että jos silloin niin kaikki ne muut juttuja, niin onhan se ihan hieno asia, jos se niin yrittää puhua siitä. Ja sitten niin paljon kuitenkin Suomessakin esiintyy rasismia vielä niin kouluissa ja tälleen, ja kyllä se niin huomaa, että ainakin, tai niin kaikki mitä se tekee, niin on suunnattu just nuorille, että ainakin vaikuttaa tosi vaikutusvaltaiselta ihmiseltä. No on se mun mielestä, niin kun se puhuu sellaisia hyviä juttuja, on silleen vastaa sellaista rasismia ja kaikkea. Sitä varmaan aika moni pitäisi kadehtia, kuin rohkea se on, että se pystyy noita asioita niin puhumaan noin tämmöisellä musiikinkin kautta, niin taiteen kautta tuoda esille omia mielipiteitä tämmöisestä asiasta ja aika monen muunkin mielipiteitä. Jos tykkäsit tämän video feelingistä, niin tilaa kanava tästä alhaalta.